Muutama fakta tämän vuoden messuista. Näyttelyn kohteita on kaiken kaikkiaan tuo 40. Ja mikä tietysti on iloinen asia, niin voisi sanoa, että nämä vastaa, tai aika tavalla uskon, että vastaa tähän ajan piirtaan. Meillä nimittäin on nyt näitä pienempiä omakotitaloja täällä aika runsaasti. Näistä puolet on 154 tai alle sen, ja onpa täällä sitten puolitusinaa sitten tämmöisiä alle 124 omakotitaloja. Ja sitten se, mikä on myöskin oikeastaan ero aikaisempiin vuosiin, on se, että nyt on saatu toteutettua näitä yksikerroksisia omakotitaloja. Nehän on hyvin suosittuja lapsiperheiden keskuudessa. Ja meillä on aikaisemmin ollut tässä viime vuosina messutapahtumia, jotka on myös tiivis ja matala alueita, eli pienille tonteille on rakennettu, ja silloin usein tämmöisiä yksikerrosratkaisuja ei ole saatu aikaan. Valkeakoskella on se etupuolellaan, että täällä on isoja tontteja tarjolla, ja täällä messualueellakin keskikoko tonteilla noin 1304. Ja mikä tietysti merkille pantavaa myöskin on tämä hintataso täällä Valkeakoskella, että tonttien hinnat todella on ollut 14 000 20 000 ja sitä ei välttämättä voida pitää kovin korkeana. Voisi sanoa, että aika edullisia tontteja. Messualue sinänsä on 25 hehtaaria, mikä vastaa aika tavalla normaalia asuntomessualueen pinta-alaa. Näistä teemoista niin on koottu tämmöistä kaksi kokonaisuutta, joista asumisen mansikat kertoo ehkä siitä monipuolisuudesta ja tarjonnasta. Ja tämä energiatehokas rakentaminen on sitten ehkä tämmöinen sisällöllinen, jonka syvällisempi puoli. Mä käyn tässä omassa puheenvuorossa joka läpi näitä teemoja. Asumisen mansikolla, kuten mainitsin, tarkoitan ehkä sitä moni-ilmeisyyttä ja niitä mahdollisuuksia, joita tämä alue ja Valkeakoski rakentajalle tarjoaa. Täällä Valkeakoskella, niin kuin varmaan jo huomasit tänne ajaessanne, niin täällä ollaan aika vehreässä ympäristössä ja kyllä se täällä messualueellakin heijastuu. Tontit on kohtuullisen suuria ja varsin suuri osa tonteista rajoittuu itse asiassa puistoalueeseen, joten se väljyyden tunne kyllä säilyy. Alueesta on pyydetty rakentamaan tämmöinen kylämäinen, eli tonttien muodot ja katulinjaukset noudattelee aika tavalla täällä sitten näitä vallitsevia maastomuotoja, että minkälainen ruutukaava-alue tämä ei todellakaan ole. Sitten tästä itse rakentamisesta ja sen monipuolisuudesta. Täällä ei ole haluttu ei kaavoituksen eikä sitten asuntomessuorganisaation toimesta ohjata tätä rakentamista kovin voimakkaasti, vaan sanoisin melkein päinvastoin. On rohkaistu perheitä hakemaan niitä vaihtoehtoja ja toteuttamaan sellaisia rakennuksia, asuntoja, jotka sopivat siihen paikkaan, siihen tonttiin ja kyseisen perheen omaan elämän tilanteeseen. Ja mä väitän kyllä, että se aika hyvin heijastuukin tällä alueella. Täällä on hyvin moni-ilmeistä rakentamista, hyvin erikokoisia taloja ja myöskin, niin kun jos katsotaan julkisivun värityksiä, niin täällä on hyvin monenlaista. Ja aika runsas joukko sitten näistä perheistä on myöskin valinnut tämmöisen valmiin taloteollisuuden paketin, että niitäkin täällä on tarjolla. Toki sitten löytyy varsin yksilöllisiäkin, modernejakin ratkaisuja täällä, niin kuin tulette huomaamaan. Tähän energiatehokkuuteen. Tämä on ehkä semmoinen merkittävä muutos, sanotaanko näihin aikaisempiin vuosiin myöskin. Tuntuu silleen, että markkinoilla on tapahtunut iso käännös. Toisaalta kuluttajat kysyvät energiatehokkaampia ratkaisuja, toisaalta teollisuus pystyy niitä tarjoamaan, ja sitten kolmantena voisi sanoa, että lainsäätäjä myöskin on omalta osaltaan vaikuttamassa siihen, että tämä tulevaisuuden rakentaminen on entistä energiatehokkaampaa. Meillä viime vuonna Vaasan asuntomessuilla oli 19 omakotitaloa esillä. Niistä vain kaksi kuului tähän parhaaseen A-energialuokkaan. Tänä vuonna näitä A-energialuokkaan kuuluvia omakotitaloja tällä alueella on 20. Tämä on selvä osoitus siitä, että markkinoilla on tapahtunut iso käännös kohti yhä energiatehokkaampaa rakentamista. Ja sitten se, mikä on ihan selvästi niin kuin merkillepantavaa, on se, että myöskin tämä lämmitysratkaisujen kirjo on niin kuin kasvamassa. Eli energiaa tuotetaan nyt sitten yhä monimuotoisemmin ja siellä paikallisesti. Kyseiset
perheet omalla rakennuksellaan siinä tontin alueella pystyvät tuottamaan energiaa maanlämmön avulla ja muun muassa auringosta. Ja sitten myöskin hyödyntämällä näitä takkoja, joita siellä runsaasti on. Eli nyt on sellainen tilanne, että on monta kohdetta, joissa on monenlaista lämmitystekniikkaa samassa talossa. Ilmalämpöpumppuja tietysti unohtamatta. Erikoisuus, mikä meillä sitten on, mikä tulevaisuudessa ei toivottavasti ole mikään erikoisuus, mutta tällä hetkellä on, on passiivienergiatalo. Passiivienergiatalohan on talo, joka kuluttaa noin viidenneksen tästä lämmitys- ja jäähdytysenergiasta suhteessa tämmöiseen niin sanottu normitaloon. Ja tämähän on semmoinen tuote, joka Suomessa on kehitteillä. Nyt vasta kerätään sitä kokemuksia ja asuntomessut tietysti on ylpeä siitä, että me olemme saaneet tänne alueelle nyt sitten kolme rakentajaa, jotka ovat toteuttaneet passiivienergiatalon. Asuntomessut on juuri se oikea paikka kehittää ja kokeilla, tutkia tämmöistä uutta rakennustapaa. Me tullaan myöskin sitten julkaisemaan 17.7. niin passiivitalon suunnitteluohjeet täällä messutapahtuman yhteydessä. Kiitos.